down it oikeesti. Fuck off. No, opettakaa nyt juman kautta yljahtamaan. Nyt täällä mitään tehnyt. Fuus. No, että kun muistaisikin. Mistä mä sen questin otin? Kun se näyttää, että se on niinku nyt hoidettu. Mutta... 30 questia ei ole suorittanut. Ei huu. Se kaikki alimmainen? Ei oo. Oi ei. Oi. Miks se to... Joo. No ei se kerro, että missä se oli. Ostrich. Eikö se ole tää koko alue? Ostrich? Niin? Missä on... sellainen kuin Ostrich? Voi ei. Mun ei tarvi sitä palauttaa. Tämä olettaisin, että siitä jotain palakintoa saako käy sanomassa, että hei. No worries. Te ei enää härä. Siis tämä olisi semmonen ihan looginen. Ei pers. No, ei muista. Eikä enää näytä, että mistä sen questi sai, koska se nyt on hoidettu. Hei! It's you! I found you! Haha, fool! We must not... Haluan nuo luulta sinulta. Oliko sulle ne ironit? Jep. Plus 15 iron. What the fuck? Samaa mieltä. Plus 15 air. Joo. Oliks se... ehkä jossakin täällä. Mitä nukuksaa täällä ulkona? Onko sinulla se nukkumisen kanssa ehkä ongelmia, tai sisällä on aivan liian kuuma? En tiedä, mutta se saa nukkua ulkona, jos se haluaa. Vähän random vaan, että mitä täällä tapahtuu? Se ehkä oli joku näistä. Täällä kaikki nukkuu ulkona. Teillä on sisätilat. You doing? Fools. Mä taitaa olla muuten nyt oikeesti olla turhaa työt. Joo. Eikö onko se sinne? Herheru? Etto. What the fuck? Erie! Game on you! En tii. Ai ho silmaa! Tai Cameron Brownie. En tiiä. Ne on ne vaikka tuotu huomensa tuolta ja sitten... what the fuck? Sitten miettii, että mitä sitten tekee. Ihmeellistä ympäri sekoilua. Niin? Miksi?
attack on sight here because ole lihaa kilpini huo. Et huo alerttia, et ole vielä huomannut mitään. Se on vaan kameli. Se juoksi yksin tänne. A lonely, lonely camel. I got you! Noni. Tuimana kettä. Meppä tota niin siihen makkuun. Siihen pukkaan päivän köyttä. Mikä paikka? Joo. Paljonkin täällä vartioimassa syystä. Who knows? Koska tämä on rauniota. Miksi te tätä vartioista? Tämän patsaan takia. Really? Tuu sen nuuskaks vaan. Noni rikkolla. Whoop, mate. Can we talk about this? Joo, moi. Joo. Liku. Oh. Lisää. Eipä keren. Come on. Shield break, ei ole shield break täällä. Oh fuck. There you go. You don't have any targets. There's no targets here. No targets here. Oh. No mistä tätä puske? Herranje. Älä snikkasi. Mistä tätä puskee? Oikeesti. What is this luck? Fuck me life. Mene! Joo, aivan totta kai te näette. Sekunnin murto-osan sisällä näette, että mihin mä menin piiloon. Because. Oi! Etammu! Oi. Oi. Joo. Au! Että kun ei oo potionia annettu lapselle. Ota se siitä vaikka toi. Go! Get the fuck out of here! Fuck off! Go! Mene! Ihan sama mihin suuntaan, mene! Fuck my life. Mietitäänpä uudestaan tuonne menemistä. Se ehkä eri tavalla. Nyt teidän ei pitäisi enää nähdä, Herran Jumala, eihän. Please no, ei oo niitä kuuluisia taikasilmiä. Ei, se on tuolla koko päivän ollut. Hoo. Sinut. Saakelin kilvenkasa minä haluan heti hengittää. Sä tiedät, että mistä nuoli tuli, koska... Ja te kaikki tiedätte, mistä nuoli tuli, koska... Koska miksi ei? Come on! Fuck off! Die! Se ei välitä tämä tyyppi. Oh my fucking god, se ei välitä tämä tyyppi ei mitään. Kaveli nyt äkkiä jostakin. Miten mä sinut murhaa? How the fuck? Oh, come on please. Joo, moi. Niin, siihen putoat. Kun tuo tuli täyteen, niin nyt kyllä putuat. Sitki jäi. Ja sain siitä 2 kultaa, koska yes, 2 kultaa on parempi kuin 0 kultaa. Holy fuck, mikä jäi.
että nyt se ei häiritse enää. Pientä opettelua nuitten kanssa, jolla on hartioitten niinku väli on semmonen niinku tuolta eteläsiivestä länsisiippe. Oh my god. Ei se mitte. Ku hiljaa. Tappa sinä tommo. Pysyt kyllä. Älä nyt sano jotain heti. Joo. Mistä suunnasta te tulittekaan? Selän takka, joo. Cool beans. Ota! Oliko kaksi vai yksi aaretta? Kaksi. Lupakasta uupelo. Siellä se on pakko olla tuolla ylhäällä. Se on niin semmonen piilotettu paikka. Miksei? Miksei osaa kivetä puu? Maailman paras assassini ei osaa kivetä puu. Mikä siinä? On. Ota. Yes. Sinä että mun mua en näe ikinä sillä juuskarallasi. Tähän on odottanut. Nyt se ei enää näytä niitä tyyppejä täällä. Meni pois. Mitä hättä, meni pois. Pyryte. Pitäisikö sulla mitään? Ei mitään. Eikö kyllä sulla nuori? Joo. Tulehän sitten kameli. Kameli, please. Lähet. Sketaari. Missä sä oot? Nousee tuhkasta kuin Phoenix-lintu. Noin. Or something. Se patsasko mukaan vielä pystyssä. What the fuck? Minä kyllä huidoin sitä niin perhanasti, se on tässä vieläkin. What gives? Joku kävi sen kokoamassa uudestaan. Come on! Nui! Millä tommonen ottaa? Nyt se ei enää koku vaihtii. Joo, en tiiä. Mikä tuo tutki? On. Mulla on joku questi, mitä mä halusin tehdä. Nämä on vaan näitä main questeja, ja sitten nämä on näitä, jotka jatkuu hyvin pitkälle. Okei. Level 19. Miten kaukana olisi tulla level? Missä se näkyy? Abilities? Joo. Jostakin semmonen tonni. Joo. Tässä jossakin oli questi. Niin ja täällä oli näitä. Joo. Kyllä. Houkuttaa. Samaten tuu. Abuse of power. Joo. Okei. Okay. Lähdetään tuolta tutkiin. Tuolta tutkii seuraavana, että mitä tehdään. Melko varmasti noin vihollisen baseit, sitten se yksi questi. Ja sitten kahtoo, että mitä sen niilläkin. Tai sitä ennen vielä. Plot twist. Mitä vielä sitä ennen tein? Niin pidän hyvin pienen pikaisen breakin. Break! Drop! Taas tuon viereen. Elikkä. Ja siellä on vielä joku. Question Lodge. Halo? Mitä? Kuka on mulle suuttu? Sinäkö? Elää suutu mulle.
Mä en sano mitään tehnyt. Koko. Joku juttu täällä on. Mikä tää homma on? Täällä on AR. No täällä tyyppi. Tai vihaisia eläimiä. Haluaa syödä minun nehääni. Joo. Täällä on siis vihaisia eläimiä, jotka haluaa syödä minun naamu. Catch. Okei. Okay. Siellä on... It's a trap. Jos joku voi olla ansa, niin tuo, koska se on niin... niin selkeäksi laitettu näköisen. I mean, come now. Kuuluu murahtelu jossakin. Hungry hippo. Tätä minkä tasoisi? 15. Joo. Se ei vielä haittaa. Ill omen, you say? Okay. I suspect the sarcophagus was transported by cart. It is inscribed to the mark of Serket, the scorpion goddess. No. But where is the body? I hope I'm not the body. Älä hippovihti, mä tutkin. Someone came here with a heavily laden cart and left the same way, though the second track looks lighter. Joo. Okei. Okay. Täällä oli myöskin aatteita. Tai otta. Olis this? This perverse poetry celebrates chaos. It inverts all that is divine and just. Does it now? Okei. Puzzles! Hirmuinen puzzle kuitenkaan vielä ollut näköjään tämä hyppely, mutta toivon mukaan tässä on nähty edelleenkin nähty niitä haasteita. Niihin vaivaa. Ota kiinni mies sitten kans. Joo. Tuo. Okei. Eikö hyppää sillä sinne? No. Mitä? Joku tuolla joku paikka ehkä mihin sukelet. Maan alta jostakin. Secret passage. On. Missä? Oh. Oh, wow, this is cool. Nyt on kyllä mietitty. Ah, right here. Poor man. You did not deserve to be dragged underwater by these hippos. And it appears you are prepared for the afterlife by a clumsy butcher with no thumbs. Where's your liver? Where's your liver? This happened recently, and the cart may not have traveled far. There may be more to this mystery nearby. Joo? Those responsible should not be allowed to do this again. Niin, no ihan kyllä. Pitää paikkaansa, pitää kutinsa. Okei. Okay. Must not have gotten too far. Jäljet oli... What? Tässä. Ah, mutta niin joo. Näkee unehtu. Nimittäin se tauko ruveta pitämään tässä pikkuhiljaa. Kato, tässä kello on... Se on 10:07 about, joo. Hyi!
Mutta jo sellainen... Let's say... 10 minuutin tauko. Joo, se on oikein hyvä. Tauko ohi. Ohi on, ohi on. Vaikka. So much to do. Lähdetään tuonne. Nyt mä oon vihollisen peisit ainakin kahtoon läpi, että voidaanko me niille tehdä mitään. Jos voidaan, jes, sitten me tehdään. Jos ei voida, niin tuu äärten, kun mä taitan aarteen. Kyllä, otin. Päästään etenemään ainakin sillä tavalla, että hoidetaan lisää vihollisen peissejä alta pois, ja uusia tavaroita, level uppeja, expaa. Putsattua tätä maisimaa täältä kuitenkin lisää. Tämmöistä pikku sidequest tekemistä, mitä kaikkea täältä nyt löytyykään. Mutta miksipä ei. Täkää kaverisi. Mikä tossa? Se on just toi. Okei. Siellä on hippo. Hungry, hungry hippo that is. Okei. No, kiitos hippo. Sä autat minua, niin mä pääsen tänne nyt huomattavasti lähemmäs. Koska ne hyökkää sen hippon kimppuun, ne ei välitä, jos täällä joku nyt hippaile. That's cool. Klepaa minulle oikein. Hippo struts. Something is watching. All right, careful now. Careful. This place is heavily guarded. Mitä se on? Hey, wait! Come on! Ota meitä kiinni! Noni ja kuule! Gotcha! Äläkää tulko kahdesta suunnasta. Oh no! Äläkää tulko kahdestaankaan mielellä. Joo. Just about here. What was there? Junttila olokikossa, sehän siinä on. Anna se olla, älä potki sitä olokikossa. Sulle mitään tehnyt. I think. No. Sitten kun sinä lähtisit, menisin ton kimppuun. Please, turn around. Turn around. No. Et halua? Please. I insist. Kukkana. Äkkiä. Okay. Tuostakin äkkiä. Go. Okei, okay, ei se mitään huomannut tolla jo niin. Niin hyvin piilos. Take a leak, ei? Jos se tapaa siellä, ihmettele. Haluaa tässä niinku nysvätä, mutta ei nyt ei nysvätä, niin mennä. Otetaan tämä miesäkkiä tänne, se on hukkuu. Se on siellä niin hyvä. Ja oh god, sitä jää kyllä niin paljon verta. No, jos se huomataan, niin se huomattaa. If he dies. He dies. Sinä kertaa, et halua koskaan kääntyä ja lähteä pois, niin älä nytkään sitä sitten tee. Because I so fucking got you! Noni! Kaattu se isompakin äi. Yes. Yes. Siihen niin hyvä. Joo. Miksi tuhlata nuolta? Ei miksikään. Eikö se mua häiritse siellä? Siitä saa lisää. No joo. No jää, no joo. Jos pitää ottaa, niin otetaan hiippailemalla. Koskaan tajunnut mitään.
Ota nyt kiinni! I revenge you, Hippo. It is done. Häkki. Sinä liikkuit aivan liian lähellä. Kiitos hevonen, että kuitenkin hirnu, niin mä hoksasin, että äkkiä pilu. Älä vihti, älä vihti! How much better, I see you. No you don't! Where the fuck did you come from? Ota tuo. Ota, ota! Ota se, miksi sä... Taas sä seisot sinä päällä. Fuck you, how about that? Niin. I will take this get. Oh, mistä sä edes tulit? Who knows? Nyt se on hengiltä. God damn it, kun oikein osannut arvata, että... osannut kuulla. Ei yhtään kuulu, että missä se oli se tyyppi. Kameli, please. Tänne ei saa kutsua kamelia, koska... Tänne ei saa kutsua kamelia. Haa? Miksi? Kuka kieltää? Kaikki on kuollut. No niin, saakin. I'm going. Moi. Moi. Siellä seuraava. Okei, nyt näyttää jo oikeesti alueelta, missä pitää hiippailla. That's cool. Hippo Strats, hyökkääksä sinne oikeesti? Oot menossa murhaamaan ne kaikki, sulle riitti. Nyt saake. Hippo tulee, hippo jyrää. What the fuck? Sillä meni oikeesti hermot näitten kanssa. Hippo didn't give a fuck. Okei. Okay. Tää pitää kyllä nähdä aitiopaikalta nyt. Oh my god, what the fuck? Koo, kiipe! Kiipe, mä haluan nähdä! Älä nyt kuvaa kahton! Älä nyt kuvaa kohton! Saakeli äijä! Ei saa kahtoa, kun hippo taistelee. Mene! Teitä ja teidän kanssa. Olisin halunnut nähdä, kun hippo menee sinne murhaamaan näiden bossin. Mutta ei! Ei saa nähdä. Because... Kuka mä ampun? Joku siellä. Minä en näe edes nää sun. Ehkä säkin et näe muu. Sovitaan, että se on niin. Kyllä hetken aikaa täällä jossakin kauempana huilaamassa, kun ne heti mulle suuttu. God damn it. Come on. Jostakin semmonen paikka, mihin piiloutuu. Siellä. En enää pitäis mua... Ehtiä. Varalta ollaan tässä hetken aikaa. Mitenhän sille hipolle kävi? You will never know. Onko tässä mitään niinku nuolella semmoista droppimahdollisuutta edes? Se on mielenkiintoinen, miten toi toimii. Siinä, kun piikillä on, ja samalla kun ampuu, niin se laskee sen osumaksi. Vaikka kaiken järjen mukaan piti mennä ohite tossakin jo vähän. Okei. Okay. That's interesting. Siinä ei ole semmoista... miksi sitä kutsus? No vaikka bullet droppia. Siinä ei ole yhtään semmoista. Vaan se on pikemminkin naps. Siinä vaiheessa kun ampuu, niin se ossuu. Ihan sama kuinka kaukana näköjään on. Ihan mielenkiintoinen mekaniikka. Tietää sitten tästä eteenpäin, että sitä osaa käyttää.
Glory for camels, niin? Kamelit, ylijumala kamelit. Rexi, en tiedä oliko paikan päällä äsken, mutta missasit ihan pienen semmosen pätkän. Klipin pystyy ottaan tietysti ja kahtomaan. Uskoisin ainakin, että pitäisi olla sullakin se mahdollisuus selaimessa. Mutta täällä vihollisen peissi, mä ajattelin, että mä tuun vähän kahtoa, että minkälainen tää on. Sitten mä huomaan, että sinne juoksee hippo. Hippo niinku rynnii tuonne sisälle suu auki ja ajattelin, että se syö kaikki, se murhaa kaikki. Mutta mä en päässyt kahtoa, että miten sille kävi. Oli hyvin siistin näköinen, että yhden miehen, yhden hipon armeija hyökkäsi tuonne. Sillä meni niin, sillä paloo niin hihaa, että näitten kanssa, että nyt saatan. Mutta sitten kun mä koitin mennä kahtoa, että miten sille käy tuolla taistelussa, niin eihän sitä voinut, kun mä suuttu minullekin, että et saa kahtoa. Ja hoksasin yhden asian. Tässä ei ole nuolella pulletrotipia. Se menee viivana sinne, mihin sä tähtäät, vaikka se olisi kuinka kaukana. That's cool. Helpottaa kummasti, kun tietää ton strategisen ominaisuuden tuosta assesta. Joo, semmonen tässä on. Tässä ei vassaa tulla näin yksin. Se on niinku hyvin huvittava. Onko tuolla tyyppi? Ehkä. Onko se tyyppi? Ei saa selvä. Olisi joku oikein kaukana, niin voisi demonstroida. Tää toistaiseksi en huomaa ketään. No joo. Kuitenkin. Se tuli itse tuossa hoksattua yhdesti. Okei, tää on hyvin siisti tapa. No moi! Headshotti. Siis, tossa on jotain. Jotain semmoista, mitä en täysin osaa sanoa, että miten se toimii. Mutta siinä vaiheessa, kun sulla on vihollinen siinä piikillä ja ammut, niin se laskee sen siinä vaiheessa heti osumaksi. Siinä ei ole sitä bullet droppia, se laskee sen osumaksi siihen, mihin sä tähtäsit. Sen sijaan, että vaikka se vihollinen liikkuu siitä nyt siitä pisteen kohdalta poispäin, että se pitäisi mennä ohite, niin se silti kuitenkin laskee sen osumaksi. Tämä on ihan hauska. Mielenkiintoinen tapa, miten helpotettu justiinsa konsolipuolella ainakin. En tiedä sitä, että onko PC-puolella just sama, mutta... Kyllä siinä nyt joku pitäisi olla mun mielestä. Niin on. Siis sama, että pitäisi olla, mutta toistaiseksi se näyttää, että sitä bullet droppia vastaavaa ei ole. En ole ainakaan itse vielä hoksannut, että olisi missään vaiheessa ollut semmoinen tilanne. Tää ei voi. Cannot. Tai joo, nyt kun meidän hippoystävä ainakin yritti tänne hyökätä, en tiedä onnistuiko vai ei. Kuoliko, onko se edelleen täällä taistelee kansansa puolesta tai jotain. Things. Niin mennään itse tänne. Siellä on tyyppi. Mä on tyyppejä hyvin kaukana. Mä on tyyppejä hyvin monta. Okei, tuolla näkyy yksi hyvin kaukana. Vai mitä? Ei koki aika semmiin kaukana. Nyt se on siinä piikillä. Tadaa. Se ei laskeutunut missään vaiheessa. Ei missään vaiheessa. Come on. Ai! Kato, kun mulla on täällä nuolia, mulla on täällä paikkoja piiloutua, niin mä oon täällä. Mä oon täällä, ostan täältä itselle tontin. Tämä on hyvä paikka. Tästä minä tykkään. Tästä minä niin tykkään. Mä odotan, että jos joku idiotti tänne ilmestyy, niin mä vedän siltä kurku auki. Siellä on joku. Se oli vain tuuli. Tuuli ampui sun kahta kaveria kuoliaksi. Tin hereafter. Oh. Mä jo. Melkein levy. Suun. Fuck. Se oli minun puolelta error. Ai errorit.
Viskantoäkki. Hang on! Oli sieni! Istu perseelle se ota sitten kurkkua naamaan. Kurkkua niinku naamaan. Vihannesta. Se kuulostaa syömiseltä nyt. Ei! Kurkkua naamaan. Täälläkin on... Piti sanoa tikaria naamaan. Tikaria kurkku. Jotain sitä luokkaa. Täällä on yksi hippo taas kuollut. Ne yrittää niinku... Vuositoitojen sai jälkeen nämä hipot tänne hyökätä, mutta ei se onnistu. Tuu vaan. Näin on näin. Nani? Die! Ah, siihen. Ka-ching-ching-ching. Ei. Ois ollut paikka, miksi et tampu? Mikä toi? Tuu tänne. Näin on näin. What? Ota se mies kiinni! Siihen niitä jää. Hyvin paljon. Hippo, no! Pitäis tapahtua sama uudestaan. Mä en tiedä miksi. Miksi se hippo oli niin vihainen, mutta se oli niin vihainen. I'm a hippo. Don't question it. Olen aina ollut... aina ollut tämä niin... What the fuck? Mä en laske kuitenkaan, että mä olisin piilossa, mutta mitä tämä sitten on? Vähintäänkin piilossa. What in this? What is this nonsense? Tekää kaveris. Paljon mitä on? 6-7. Okei. Okay. Kokeillaan mä mennä taas sen tuonne vähän sen ylös ammuskelle. GG! Just noin minä halusinkin sen mennä. Muuten vaan tähtäsin, että hei tossa menee köyttämään, pääsee sieltä tänne hiippaille. Get up you fool! Go up! Position. Vielä. Ylös asti. Niin. Täältä nähdään kaikki. Toi tyyppi, toihan on aika kaukana, vai mitä? Eikö se ole aika perhanan kaukana, että pitäisi ruveta laskeutumaan? Check this out. Nice shot! Se toimii, kun sen hoksas, että miten se toimii. Holy fuck! Aivan älyttömän OP toi nuoli tossa vaiheessa. Siitä ei pääse niinku yhtään mihinkään. Tältä toiselta puolella jokkeen pitää jää niinku tältä puolella. Ei siinä mitään sen kummempaa. Pistetään porukkaa tuollain kylmäksi. Hyvin rankalla tavalla oppe. Riittääkö sinun muuten headshotti? Riittää. Noniin. Where? Nowhere. After him! What the fuck? Yeah, I was there! You were there! Aha, kurjat. Tämä nyt meni aika hulinaksi. Minulta kysytä. Come on, shield break! Toinen niinku pittää! Niinku pittää! Putuot. Sitten pois! Pelikat vähän mennä, ei saa tänne mennä hyvän tarkoitukseen. Ette te näe. Go. Get down! Laita lisää nuoli. Moi! Mun piti ottaa nuolia, mutta se otti sen assassinationin näköjään. Okei. Okay. Haluaisin täältä kyllä nuolia hakea, mutta päätti hyökätä sen kimppuun, koska... pystyy tekemään tuommoisen 3-5 metrin loikaa ihan helposti. Ei se ole mikään. Ei se ole mikään. Otellaanpa tässä hetkeä. Oh my dear god. Looks clear, huh? Ikkutu. Loot Treasure 4. Kill Captain 2. Kaksi kapua.
koska yksikään kapteeni yksi ei riitä. Mutta yksikin kapteeni on liikaa. Tulisi mennä torkkuun, jonka jälkeen laittaa kämpäs hullinaks. Hullina get. Jotta ihan miten vaan, että jos haluaa mennä elpaamaan, niin otan vaan ja mistä Slimia hetkiksi. Hello, matey. Perhanan kärryt, mä sanon teille. Loppuu se slaidaaminen. Setting fire to the beacon! Don't send fire to the beacon. That's bad for you. It's bad for me. Far away by now. Yeah, stay. Monkey, we'll escape that way. Mitä ajattelit tehdä? Come on, assassinet, yes! Tee jäät. Mene ikkunasta! No hyvin hyvä paikka olla ippalle koko kesäinen päivä. Tännekään. Why you no die? You will die! Otat niin monta nuolta kuin haluat, mutta sinä putuat siihen. I fucking guarantee, sieltä tulee muuten apureita. Oh no, reinforcements are here. Siinäpä tuutte, lisää expaa minulle. Ei se haittaa. More EXP for me! Koska minä tämän putsaan. Se voi mennä... Hetki. Ehkä kaksi. Tai se haittaa, minulla on hetkiä kaksi ainakin tässä lähetystäkin. Joo. Tähän te niinku etsitte. No minua tietysti, mutta en mä siellä ollut monen vuotta jo. Come on, mate. Pääsekö siitä yli? Ei pääse yli. Jaa, tuuppa tänne käy. Come on, tuo mulle se level up. Hello there, sir. Are you here to give me XP? Will you give me the level up? How kind of you. Any clue? Nouse ylös. There we go. You still need 8880. Mitä? Joku ihme trappi. En tiedä miksi. Miksi tommonen nimi? Mutta levu! Level get. 20, nice. I still need. On kuitenkin ihan varmasi. Ota. Ota nyt. Siinä on, niin ota. Halvalla. Sä et puuttanut mitta. Mä oon sitten jotain muutosta. Mä en saanut mitta, joo. Hyvin vaikeasti päästään huudelle, mutta no. Ah, snikki musa get. You hear nothing. You saw nothing. Onks sinne joku? Nope. Focus. You're messing around. Niin? You're messing around, you fools. Fool. Pew. Siellä sinä menet. Pysähyppä hetkeksi johonkin. Olet sitten kuule kuin istuva ankka. Sitting ducks. Saanko mä jotain upgradeattu? Gear. Tämä haluan upgradeata, niin on tämä. En saa, koska mulla puuttuu. No.
Sinä archeri sieltä ihan ekana. Noin! Korvasta sisään ja toisesta ulos. Ai! Tuntuu hirviältä kyllä. Lähtee se päivä käyntiin. Plus teitä on sen jälkeen vähemmän murehittuna tän. That's for sure. Koska miksi ei? Täällä on mahdollisuus teitä puotella, niin puotella! No. Careful. Careful. Where? Sinä huomasit. Eetu. Huh. Kuuluu. Where? Glory for experience. Expa point. Alarm! Over here! Et sä tiedä. Et sä nähään. Don't give me the bullshit. Don't give me the bullshit. We will catch these corpses. You will never catch me. Never. We'll have a nice reception ready. Wow. Sinut sitä putua. Nyttä ja sinunkin pumatun täältä. Näin. Moi. Kutsu ket. This place is clear. Pystyn täällä hiippailemaan ja kahtomatta, onko täällä mulle tavaroita. Niketsu! On tässä jotta. Hard letter. Kova nahka. Kova nahka. Öttömän kenetä. Alarm! Alarm! No. No alarm. Siellä taitaa olla archeri, joo. Ha! Hyvin monta tyyppiä pitää pudottaa ennen kuin pääsee turvallisesti liikkumaan. Mutta ei se mitään. Sitten puotellaan niitä tyyppejä. Pitty. Liikkunasta nyt, just nyt. Ei, sä huomasit mut sieltä sitten. Come on, really? What are the fucking odds? Wait a sec. What the fuck you want me to do then? Siellä. Mennään. Äkkiä johonkin. Johonkin piiloon. Piilo. Piilopaikasta uvelo. Joo. Vieläkö sä tuut peräs? Vielä sä tuut peräs. Mene alemmas. No. What's it gonna do, matey? What's it gonna do? Oh, nyt hiljaa hengittämättä. Yes, the danger has passed, Nettie. It has so passed! Just like you! So this seems to go to my house. Alarm! Don't! No alarm. No alarm needed. No needed to... No. Lyhyt argumentti. No. How about no? Tää on hyvä paikka olla piilossa. Perhana sinne, kun sä hyppäsit justi. No one can notice if there's no one to notice. Don't let anyone sneak up on me. On my way! Ai, liika putta hyvää tarkoitukseen. Ui. Sitten sinun kimppuun täältä seuraava. I got you all! Rip. Rip room. Siinä oli jossain jotain. Jep. Sitten vaikka sinua kohti, joku hiljaa. I will get you, sir!
korvasta sisään ja toisesta ulos niinku opetettu. Ui se lähti. Etkä nähny? Etkä nähny? It's a rock. Mitä sä niinku kahtot? Mitä sä niinku teet? Wobble! Just wobble! No, there's not. No wobbles. Tällä mittaa. Milloinkaan ollutkaan? Että mä en kerkeä. Kerkeämpäs. Mene! Vaihtaa sitä puolta. On, ei, sieltä tulee toinen. Insane to try anything here. But let's be on our toes. Let's be on our toes, boys! Sinä kuolet 5, 4, 3, 2, 1. Die! Älä nyt vittu. No! I like to live. Hyvin hypokriittista sanoa. I know, but I really like it. It's so much fun. Piilopaikasta upeamissa oli juttila olkikasa. Että... Säkö täällä piti olla? Täältä tii? Täältä nää? Right? Tiedättekö te? Näättekö te? Te ei pitäis. Siinä oli niin paljon kaikkia mahdollista tonttia ees. Tää mulla täältä puuttuu. Nyt mä rupean huitomaankin vielä tän. Miten? Toinen kapteeni ja 4 aaretta. Okei. Okay. Mä huidon. Pysy maassa. Ohohoho. Toinen kapteeni ja luuttia vaikka kuinka paljon. Hyppä alas. Ja sä kyllä oot. Etkä kutsu kättä. Varmista. Noin. Et kutsu yhtään kättä. Trouble find you. Okei. Sitten takaisin täältä tutkimaan. Jos ne nyt ei heti kaikki ja niitten koko maailman kaikkeuden kokoinen porukka näköjään. Joo, hei. Kaikki ei mielellään heti huomais. Täkään niitä kavereita. Te kävitte siellä pyörähtään, koska... miksipä ei. Siellä oli vissiin ihan mukava pyörähtää, en tiiä. Täällä on jotain. Sitten mä mennä hakkeisiin, mutta en kyllä. Okei. Kokerit. Tässä on. Good company. A bad company. Any more people? Ainakaan vielä. Okei. Okay. On muuten aika massiivisen kokoinen base tälleen kerran. Ei siinä mitään. Paljon hassun hauskaa kivistä, Sinun on sieltä heti, kun saan piikille oikein kohdalle. Siinä! On tuo kyllä niin makio! Moi herre! Makoisa! Makio! Aivan älyttömän makoisa. Holy fuck! Sinä näytitkin vähän semmoselta, you know, paremmalta tyypiltä. Nyt pitää salamurrat. Perhaps. It's nothing over here. Nothing anywhere. Se uusi on OP, voi herra jee oikeesti.
huomaatko sä, jos mä menen tästä äkkiä? Et huomaa. Sinä huomaat sitten jostain ihmeen loogisesta syystä. Luuliks sä, että mä sieltä vielä hyppään? Joo, siellähän se teräsmies menee ammus se. Jukottis. Damn you monkey! Se ampuu mua siinä, missä se minut huomasi, eli tuossa ilmalennon aikana. GG. Damn you, Superman. Take this. Ei sitä sen kummempaa. Älä mennä köselle. Fool! Se on vähän vaikea ohjata. Mennään tänne. Op. Liikukko nyt sinne, minne mä ohjaan sinua, please. For fuck's sake. Don't report. No need to report. En mä halua sinne edelleenkään. Nyt sä menet sinne suuntaan, mihin mä yritän. Assist rebels. Rebels. Hei. Ah, täälläkin on tämmönen. At the ready, bud. Hello there. Yeah. Putua. Kylmettyy siinä vaiheessa. Jaa. Sinun kimppuun mä kyllä haluan. Jotenkin onnistut pääsemään. Ehkä tuolta. Katolta ehkä. Se vaatii, että mä putsoan tästä, että mä pääsisin ensin. Joo, joo. Mihin sä oot menossa? Kaiken järjen mukaan sun ei pitäis näin. Sit sä vielä ylemmäs kiipi. Sä jäät siihen. Okei. Okay. Come on, go! Rekujeska di potch! Kaverin viere, hyvä tullu. Pääsisinkö mä sua ampuun mistään kulmasta ohtaa? Ei, kun siinä on just toi kämppä ees. Mitä sinne? Carry? En minä varo. En tarvitse. Kiitos kuitenkin tarjouksesta. Ei. Oh, tässä on niin paikka. Please. Stealth attack! Ei assassinate, mutta stealth attack. What the fuck? No! Poisoni saatiin sinne kuitenkin. Ja oot vähän isompi tyyppi. Did you know? I'm sure you know! Oh my goodness! Big dude is big! Ollu kotona ruoka-aikaa! Ja naapurilla myös! Holy fuck! Big dude! Hop! Lyö sitä! Potkaise sitä vaikka periselle te ottaa! Oh my goodness! Okei, mitä mä sun kanssa teen? Hyvin pitkät noi varoitusajat! Hyvä! Puolet heltistä. Hyvin pitkät varoitusajat, ei se haittaa. Ai, nyt on huono ajoitus. Hei! Älä vompa kompata. Come on! Oh god! Se ei onnistunut, se väistä. 3-1-3. 3-1-3 damage. 300 damage rikki. Holy fuck! 900 damage rikki. What the hell? Selkään kunnon kritti. Fucking die! Op, T-Sync! Mä koitin väistää, mutta se ei halunnut väistää. Mä spammin neljötä niinku saisi palakkaa siitä, mutta se ei halunnut väistää. Se oli jossakin animaatiossa kiinni. Ei ole reilua ja animaation kiinni. Ei. Just fucking no. Heh. Pah. Missä se on?
Mikä on tilanne? Montako tyyppiä täältä on hengiltä? Elää nyt oikeesti. Okei, no kyllä se onneksi jätti ne varmistaa, että ne tyypit on kuolleita, mitkä mä oon ottanut jo hengiltä, mutta siis onko kaikki spawnannut takaisin? Onko kaikki oikeesti spawnannut takaisin? Elää nyt, elää sano, et saa sanoa. Älä sano sitä sanoa. Yes, we will draw all the tension. Every tension in the world.